tavoite vai, ja onko se joku harrastukseen liittyvä tavoite, mikä ikinä se asia on, se ei ole mikään väärä, mikä se asia on, se asia voi olla mikä tahansa. Mutta tavoittelemalla me onnistutaan niissä asioissa paremmin, ja monesti me halutaan syödä se jotenkin se kakku kerrallaan niiden tavoitteidenkin kanssa, että sitten jos emme heti saada paljon sitä asiaa tai heti onnistutaan suuresti siinä asiassa, niin sitten meillä iskee helposti semmoinen luovutusmieliala. Mutta sitten jos me maltetaan jakaa niitä tavoitteita semmoisiin pienempiin osatavoitteisiin ja tehdä niitä pienempiä osatavoitteita yhden asian kerrallaan, niin sitten me tullaan huomaamatta menemään myös semmoista isompaa tavoitetta kohti. Mä muistan, tämä kämpän siivous oli mulla aikaisemmin sellainen asia, että silloin aikana ennen vaimoani niin olin huomattavasti leväperäisempi kodinhoitoon liittyvissä asioissa. Ja sitten muistan, kun tuli sitä, että alkoi vähän astioita kasautua keittiön tiskipöydälle ja tuli semmoinen fiilis, että nyt tarvitsee ottaa siivoamaan. Niin mun oli kauhean vaikea lähteä liikkeelle, koska se siivoaminen tuntui jotenkin semmoilta isolta asialta, että siinä on niin kuin paljon hommaa, että kun pitää siivota ja siihen siivoukseen kuuluu tämä kaikki, kun kuuluu tämä tiskaus ja moppaus ja imurointi ja pölyt ja kaikki. Mutta sitten kun mä palottelin sen asian niin, että ajattelin projektimaisesti sitä yhtä asiaa kerrallaan, että mä yhtenä päivänä tiskasin, toisena päivänä siivosin makuuhuoneen, yhtenä päivänä siivosin vessan, niin kyllä tuli puhdasta viikon aikana niin, että kaikki tuli siivottua ja aika kevyellä otteella. Ja tämmöinen projektiajattelu on sitä, että me pilkotaan tavallaan yksi semmoinen iso asia semmoisiin pieniin siivuihin. Ja sitten me tehdään se yksi siivu tavallaan kerrallaan ja sitten siitä tulee se kokonaisuus. Eli me saadaan jaettua meidän voimavaroja sillä tavalla.